Hellurei vaan täältä Unboxerin kämpiltä. Mitäs teille kuuluu? Ootteko ollut kilttejä lapsia? Joo, eihän nyt jouluakaan vielä lähellä, että en tiedä miksi mä semmoista kysyin, mutta niin kuin toivottavasti kaikille kuuluu hyvää ja toivottavasti kaikki ovat käyneet katsomassa tuolta videospace.fi-saitilta sitten vähän näitä kansia tarkemmin ja tutustuneet sinne valikoimaan muutenkin. Siellä on myös DVD- ja Blu-ray-levyt sekä ulkomaisiakin julkaisuja, mitä mä en yleensä näissä Unboxer-videoissa kauheasti käsittele näitä. Mutta tänään on eräs poikkeus, että tuossa Supersäkissä käsittelen erään elokuvan ja sen myös DVD- ja Blu-ray-levyn, koska se on niin vitun hyvä filmi, joo. Tuutte näkemään, kuinka hyvä filmi on kyseessä. Ai. Ei mitään, aletaanpa unboxaamaan sitten, ettei me koko ilta taas tässä ja tuu saatana 5 tunnin video sitten. Noniin. Jaaha. Tää vittu purkka helvettiin suusta. Taas tosta. Mulla on aina purkka suusta tai unohtuu vahingossa. Purkka suu yhä, se on ihan vitun juntti, kun kuvaa tämmöstä videoa. Noniin. Dick Tracy, Warren Beatty on elokuva. Elokuvassa Dick Tracy, eli siis tämähän on tää sarjakuva Dick Tracyin perustuva live action elokuva, ja se on tehty vuonna 90. Se oli, kyllä se joo, tästä on kyllä hirveän kauan aikaa, kun oon tän katsellut. En kauheasti muista siitä mitään, mutta kai tää aikanaan oli ihan suosittu. Tässähän on nimekkäitä näyttelijöitä muitakin, Warren Beattyn lisäksi esimerkiksi Al Pacino ja Madonnakin on tässä, joo, ja tässä oli niitä semmosia hauskoja maskeeraustehosteita tässä, mikä oli siihen ainakin aikanaan oli semmosia hyvin mielikuvituksellisia, kyllä. Tää kyllä ihan mielellään kyllä voisin katsoa tän uudestaan, kyllä, mutta niinku eihän tää nyt mikään kauhean harvinainen filmi kyllä missään nimessä oo, joo. Sitten meillä on tässä tämmönen kovat kaverit, Kirk Douglas ja Burt Lancaster, joo. Tää on joku tämmönen junaryöstö veijari elokuva. Tässähän näitä vanhat äijät heiluu, jaksaa heilua, ja tää on tehty siis, minä vuonna tää on oikein tehty, en minä tiedä, ei tässä ollut XXXVI, onko se sitten niinku, en minä tiedä, en mä jaksanut laskea. 90-luvulla varmaan tehty, joo. Ei vittu, se on 88 tai jotain, no. Vittua pitää käyttää tommosia roomalaisia numeroita, ne on liian vaikeita tällain niin työpäivän jälkeen, kun alkaa unboxaamaan tämmösiä, niin sitten jos tulee tommosia vaikeita laskutoimituksia, niin se on ihan vitun paska. Sitten hei, Pelti Heikit elokuva, Richard Dreyfuss ja Danny DeVito on tässä, ja tuota, joo, tästäkin on miljardi vuotta, kun mä oon tämän katsonut. Mä taisin oikein elokuvissa nähdä tän elokuvan, kyllä. Joo, Tin Man. Joo, mä, joo, jostain syystä. Olikohan se joku semmonen juttu, että meidän piti mennä katsoa jotain muuta elokuvaa. Mä en siis yhtään muista, kenen kanssa mä olin katsomassa eikä mitään, mutta siis mä oon ollut tosi kilu, että tääkin on varmaan joskus 80-luvun lopusta tää leffa, niin meidän piti jotain muuta mennä katsoa, joku me ei päästy edes sisään, tai sitten niin kun ei ollut tilaa, ja sitten me mentiin tätä kattoa, ja sitten niin kun, no kai se ihan ok oli, mutta oli vähän sellainen, että en mä tätä halunnut nähdä. Mä halusin nähdä sen toisen jonkun, mikä varmaan oli sikana paljon parempi. Olisikohan se ollut joku Back to the Future tai jotain. Siis varmasti puhun paskaa, mutta niin kuin en mä, mutta liian kauan aikaa. Joe Danger ja taas näitä saatanan vitun paskoja, vitu Orion, vitu näitä saatanan vitun paska, vitun perse, vitun VCL, vitun halpis paskafilmejä. Nämä on varmaan justiin näitä TV-elokuvia sitten, joo. Ja mun mielestä taas, niin kuin mä puhuin viimeksi, että mulla on tuolla niin kuin ullakolla on niin kuin yksi pussillinen. Mun mielestä tää oli siellä kanssa, ja tää on niin kuin justiin tämmönen kirppisten riesafilmi, mitä niin kuin löytyy niin kuin joka paikasta, tiedätkö, niin kuin justiin hintaan 1 sentti, saatana. Äiti, sängyssäsi on valkoinen mies. No jopas. Onpa rasistista. Jos taas toisinpäin, jos olisi äiti, sängyssäsi on musta mies, niin sittenhän kaikki kiljuisi nykyään varsinkin. Mitä tämmöistä, niin kuin tämmöistä kauhean rasistista paskaa. Mutta joo, tää on ilmeisesti joku tämmönen hassu, hauska komedia kyllä sitten. Varmaan lämmihenkinen elokuva, mikä sen nimi. Romuald and Juliet on tää tämmönen. Juliet on 45 ja värillinen. Hän siivoaa iltaisen Blandlight-tehtaalla. Hän asuu rähjäisessä kaksiossa 5 lapsensa kanssa. Ja jokaisella lapsella on eri isä.
Joo, melkoinen story. Sekopäiden kotibileet. Ei vittu, onko joku tehnyt musta leffa? Joo, ei tää näytä kyllä musta. Mulle kyllä toi jätkä, koska mä oon paljon lihaksikkaampi ja komeempi kyllä, enkä ole musta. Mutta joo, se siitä hassuttelusta ja tää on joku tämmönen ysäri. House Party, joo, hei, nää on tuttu sarja kyllä, nää House Partyt, joo. Nää on näitä mustien komedioita suoraan Amerikasta, joo, mä en nyt muista, onko, tarkennan nyt siihen, noin. Onkohan mä tätä ikinä nähnyt sitten yhtäkään House Partyä? Aina silloin, kun meillä oli filminetti, niin niitähän tuli kyllä. House Partyä aina tuli, mutta niin en nyt niin varma, onko nähnyt tuota elokuvaa. Selvästi mä alan tässä laatikossa havaitseen teeman, eli se on näitä Showtimein, näitä tämmöisiä vähän uudempia kasetteja. Mitähän nämä olisi? Nämä on varmaan jostain 90-luvun alkupuolelta on nämä. Ja silloin, kun Showtime hylkäsi sen sinisen leiskan niistä koteloistaan, niin sitten alkoi tämmöisiä tulee. Tai en tiedä, tuliko niitä silloinkin vielä samaan aikaan, mutta niin, lukeeko tässä, ei tässä ole mitään vuotta, Eurooppa Vision, joo. War Dancing, no joo, Ted Matherin uusi räjähtävä elokuva, no joo, tässä näyttää olevan paljon tanssimista, sehän on todella jännittävää, ikäraja peräti 14 vuotta, Mappiin, Tunneli vapauteen, Showtime-julkaisu. Christopher Reeve, eli siis tässähän meillä näyttelee sitten Superman. Ian McShane, onko se toi äijä, mikä näyttelee, joo, sehän on tuossa nuorena toi, mikä näyttelee tuossa Deadwoodissa, hauska hyvä näyttelijä kyllä, mikä on monessa hyvässä filmissä. Mä en tästä tiedä kyllä sitten, onko tämä yksi niistä monista hyvistä filmeistä. Joo. Oho, no niin. Penn ja Teller, raakaa peliä. Ui, ui, ui. Penn ja Teller, nehän on semmosia, miksikä niitä sanotaan nyt, koomikko, taikuri, parivaljakko, mikä on vetänyt kovaa settiä USA:ssa. Ne ei välttämättä ole ehkä niin tunnettuja, ainakaan tähän aikaan ollut Suomessa. Itse asiassa mä oon kuullut Penn ja Telleristä vasta niinku ihan niinku, tiedätkö, sanotaan niinku tällä vuosituhannella, että enkä nyt niin kauheasti ole niiden tuotantoon tutustunut, mutta näin olen ymmärtänyt, että muutamassa elokuvassa, kuten tässä, Penn ja Teller esiintyvät itsenään, ja on myös joku videopelikin, missä Penn ja Teller esiintyy itsenään Mega Drivelle. Tuntemattomia ovat nämä minulle, en tiedä siitäkään sen enempää, mikä tässä on sitten sen juonisen enempää. Pää kylmänä. Joo. Vaimo pettää. Paras kaveri huiputtaa, mutta Erniellä on pää kylmänä. Mikähän pää? Kyrvänpää, niin varmaan, joo. Joo, onks tässä toi Randy Quaid? Ei kun tää on, joo. John Lithgow ja Randy Quaid. No siinä on kaksi kyllä oikein tosi hauskaa äijää kyllä. Toi voi ollakin ihan katsottava komedia. Saatana, pitäis kyllä noita komedioita katsoa lisää. Niitä on helvetin monen kasa löytynyt näistä unboxattuna. Siis semmosia, mitä mä en ole ikinä kuullutkaan enkä nähnytkään. Missä on niinku hyviä hauskoja äijä, mistä mä yleensä tykkään. Niin, mutta en ole nähnyt, että tässä on hirveästi sarkaa, mitä pitäisi käydä läpi. Zorro te movie. Jaaha. Ei, katso, joo. Tämä on se TV-sarja. Onkohan tämä joku pilotti siitä tai joku niinku semmoinen tuplajakso tai joku semmoinen. Mä vittu, tätä tuli silloin katsottua. Silloin kiluna tuli katsottua, kun tämä tuli mun mielestä MTV3, tai siis silloin vielä kolmosalta. Siis joskus 90-luvun alussa, tämäkin on varmaan 89. No joskus 90-luvun alussa niin tuli mun mielestä kolmoselta, tuli se niinku semmoinen lastenohjelma aamu ja yksi näistä ohjelmista oli Zorro. Ja tuli mun mielestä se Captain Planettia ja semmosia. Tulikohan sitä Turtlesiakin vielä. Niitä sitten. Siinä oli ihan mukava katsella aina lauantai-aamuisin näitä tämmöisten lasten ohjelmia. Ja siis olin vähän nuorempi kuin nyt. Nyt kyllä. En nyt varmaan jaksaisi enää tätä katsoa. Mutta niin kuin joo, tästä on ihan lämpimiä muistoja kyllä tästä Zorro-ohjelmasta. Ne oli hyvä tunnusmusiikki. Se meni jotenkin sillä His name is Zorro. Tai jotain sillä lailla. Joo. Täytyypä käydä YouTubesta katsoa, löytyykö se. Zorro Teme. Zorro TV-series Teme. All right.
Oi, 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 kattokaas, mitäs meillä siinä on. Kuolema kyydissä, Picasso Trigger, kuulkaa, hei, tämähän on laatukamaa. Tämä on Andy Sidariksen tätä Tits and Ass toimintakomediafilmiä suoran Havajilta. Eli siis Andy Sidaris on tämmöinen Havajilla toimiva roska-elokuva, B-elokuva maakari, joka siis, joiden elokuvassa siis on yleensä niin kuin uhkeita naisia ja paljon hölmöä toiminta. Kenties ehkä kuuluisin Andy Sidariksen filmi on tuo Ron Mossin tähdittämä Hartikettu Havaji, joka löytyy kyllä multa hyllystä, mutta tätä ei aikaisemmin ollut kyllä, joo. Nämä on vissiin kaikki Suomessakin ehkä julkaistu. Mulla löytyy DVD:nä jostain tuolta se Jenkki-boksi, missä on 12 Andy Sidariksen filmiä. Se ei suinkaan ole täydellinen DVD-boksi, sillä siitä puuttuu William Falconetti Smithin tähdittämä Seven, joka multa löytyy VHS:nä. Mutta kyllä se aika kattava DVD-boksi on, ja kyllä joskus katsoin Picasso Triggerinkin siitä. En nyt osaa yhtään sanoa, mikä niistä se oli, koska heikka, mä oon 12 Tits and Ass-elokuvaa Havajilta Andy Sidariksen tekeminä, niin siis väkisinkin siinä menee kyllä niinku sekasi, että niinku mikä nyt oli mikäkin. Sitten meillä on tässä niinku joku tämmönen cappuccino. Tämä on tosi tarina, ainakin melkein. Joo. Joo. Ei paska. Ei. Ei. En mä ääti sitä, mutta ei vittu. No niin, hei. Tässähän on tämmönen oikein tähditetty, kovilla tähdillä varustettu ylinluonnollinen thrilleri. Kiefer Sutherland, Julia Roberts, William Baldwin, Oliver Platt ja Kevin Bacon. Joo, tämähän oli ihan hyvä. Eli siis tässä on tämmösiä joukko nuoria tutkijoita tai jotain semmosia, mikä yrittää tutkia sitten niin kuin tonne elämän ja kuoleman rajamaille sijoittuvaa tätä hämärää maastoa. Eli siis ne pysäyttää tyyppien vuoron perään toistensa sydämet ja sitten niin kuin jokut aivoelektrodit päästä tai jotain, niin kuin antaa sen mennä sinne jokin valkoiseen tunneliin ja sitten ne tuo sen takaisin kertoon, että mitä siellä näkyy. Vai oliko siellä peräti niissä elektrodissa jotenkin se videokamera kuvattuna tai jotenkin? En tiedä, muistaakseni tämä oli ihan katsottava, joskin varmaan ei nyt todellakaan mikään kauhea klassikko, mutta niin kuin aikana. No niin, taas ne käy, taas ne kaatuu. Onneksi ei se tainnut kaljaa. Neloskaljaa ei ollut tuossa kaatumassa. Niin, siis aikaisemmin mulla olikin toi VHS, mutta johonkin olen sen hukannut, mutta siinähän se taas sitten on. Sitten meillä on vähän vanhempaa, ei enää Showtimea. Nyt meillä on Elliot Gould-elokuvassa Teräsnaamio. Jaaha, miksi tässä on Neuvostoliiton ja USA:n liput? Onko tämä joku tämmöinen vakoojafilmi? Vakoojafilmi varmaan. The Man in the Steel Mask. Mutta eikös tämä ole, mistä toi oliko sen Leonardo DiCaprio tehnyt kanssa jonkun vastaavan filmin. Mutta mun ymmärtääkseni se sijoittuu johonkin keskiaikalle. Ajalle, mutta siis en mä oon nähnyt sitä, mutta miksi tää niinku sijoittuu sitten, niinku, miksi tuossa on USA ja Venäjän lippu? En mä tiedä. Nahkapäät avaruudesta. Aha, onks tää jotain oudineita, jotain skinnareita, joo. Armotonta menoja, alusta loppuun. Joo, tää on yksi tämmönen screwball crazy komedia. Monster High, sehän kuulostaa aina hyvältä, kyllä. Vihdoinkin vapaapäivä ja sitten kaikki menee ylös alaisin. Joo, ilmeisesti niin kun jokut alienit tulee high schooliin. Tämä on melkoinen superidea. Hei, erämaan laki vuosi 2099. Muistaakseni, että tämähän mulla oli jo. Tämä on käyty jo läpi, mutta siis selvästi, en ole ihan varma. Selvästi ollaan kyllä niin kun ydintuhon tai muun tuhon jälkeisessä maailmassa. Kyllä, lupaa hyvää. Tämähän on tehty varsin myöhään, 89, eli silloinhan tämä kovin Mad Max-buumi oli sitten vähän jo mennyt ohi. Mutta niin kuin ei se sitä tarkoita, etteikö jotain hyvää filmiä siitä saisi aikaiseksi. Directed by Francis Schaeffer. On täysin tuntematon suuruus kyllä meikäläisillä. Mutta pääosissa Jack Culligan, muun muassa elokuvasta Gremlins ja Gremlins 2. Lippua matskua niin. Jaaha, Last Exit to Brooklyn. No tää mulla ainakin on ollut.
tai on käsitelty, tai en ole varma muuten onko käsitelty, mutta niin kuin, joo, Jennifer Jason Leigh. Tämä oli aika mielenkiintoinen, tämmöinen aika brutaalikin filmi kyllä, tämä Last Exit to Brooklyn. Ja tästähän on leikattu se joku minuutti pari, on sieltä lopusta leikattu tätä joukkoraiskauskohtausta sitten. Anteeksi jos spoilasin, mutta niin kuin, kyllä elokuva ehdottomasti, jonka kannattaa tutustua kyllä tässä, että hyvin erittäin tämmöinen aikuisille suunnattu filmi kyllä tämä, ei perheen pieni. Ei. Vielä yksi. Hollywood Boulevard 2. Ruvella koko homma. Egmont Film. Sekoboltsin filmiryhmä vauhdissa. Aha. Eli onkos tää joku semmonen elokuva maailmaan sijoittuva crazy komedia? Hollywood Boulevard 2 on tosiaan elokuvan nimi. Ja kun räjähtävä Teddy Karhu tappaa Miracle Picturesin uusimman tähtinäyttelijän, studiopomo Max Miranda on lirissä. Sitten seksiä tihkuva tähtönen toisensa perään heittää henkensä taiteen alttarilla. Miksi? Vihaako joku vähäpukeisia naisia yli malkaan? No niin. Joo, semmonen Hollywood Boulevard siinä. Supersack! Täältä pesee perkele soika. Ui kohtis. Vittu. Ui. Ohjelmoidut lihakset. Ai saatana. Tästähän on viime aikoina tuo roskafilmit palstalla käyty kovaa puheen sorinaa, siis koska tämähän on aivan loistava filmi. Italialainen Sergio Martinon tämmönen Terminator rip-off. Ja tässä elokuvassahan on tämä kannessa kuvattu henkilö on tämmönen Paco Gueruak-niminen kyborgi, joka lähetetään tappamaan henkilö nimeltä John Alfred Mosley, joka on siis tämmönen tulevaisuuden. Aina siis mehän puhumme tulevaisuudesta vuodesta 90-luvulta. Eli tulevaisuudessa 90-luvulta Alfred Mosley on ympäristöaktivisti, joka yrittää varoittaa ihmisiä happosateiden vaarasta, mutta eräät tietyt tahot haluavat Mosleyn hengiltä ja sitten he ovat rakentaneet kyborgin nimeltä Paco Gueruak, joka menee sitten tänne Mosleyn tykö ja tappaa sen sitten. Ja tässähän takakannessa, tämä on aivan loistava tämä takakansi. New York 1990-luvulla. USAn ilma on saastunutta ja tappavaa. Ympäristönsuojelija ja kansanjohtaja Alfred Mosley valmistelee puhettaan. Muutama tuntia myöhemmin hän kamppailee elämän ja kuoleman välillä, jouduttuaan murhayrityksen kohteeksi. Mosley on sokea. Ainoa kuvaus, jonka hän voi murhaajasta antaa, on jotain kovaa kuin terästä. Turner, murhayrityksen takana oleva suuryrityksen johtaja, aloittaa epäonnistuneet murhayrityksen tehneen palkkamurhaajan etsimänsä. Tämä oli koulutettu, ohjelmoitu ja rakennettu mies, jonka ainoa tehtävänä oli murhata Mosley ilman asetta, vain suunnattomalla voimallaan ja nopeudellaan. Poliisit etsivät johtolankoja ja saavat tietokoneen avulla kuvauksen epätavallisesta aseesta. Aseesta, jossa on ohjelmoidut lihakset. Se on kyborgin käsi. Eräs päivä lähitulevaisuudessa. Päivä, kun kyborgit hallitsevat. Oi, mitä kamaa. Oi, saatana. Ja vittu mikä nimi. Siis oikeahan nimi on täällä Hands of Steel. Mutta tää suomennos mun mielestä ansaitsee kyllä niin kuin erityismaininnan. Ohjelmoidut lihakset. Siinä on niin kuin oikein kunnon niin kuin, vittu, siinä on niin kuin tämmöistä kasarimeininkiä niin kuin parhaimmillaan. Eli siis ohjelmointi, eli siis tätä uutta taitoa, siis tätä tietokoneiden niin kuin maagisesti loitsimista, eli siis niin kuin tämmöistä uuden ajan mystiikkaa yhdistettynä lihaksiin, eli niin kuin siis täydelliseen maskuliinisuuteen, täydellinen älykkyys ja maskuliinisuus kohtaavat tässä niin kuin titteliinissä. Ohjelmoidut lihakset, vittu ei ole niin kuin parempaa, saatana, ei voi olla parempaa. Joo, eli kyseessä on Transworld-videon julkaisu, ja siis tää taitaa kyllä tän oranssikantisen Transworld-sarjan julkaisuista olla kyllä niin kuin, se varmaan, siis ainakin yksi harvinaisimmista
Kyllä, tätä ei kyllä juuri ikinä näy missään kyllä liikenteessä. Se on sen verran haluttua kamaa kyllä. Että jos joskus näette vaikka Huutonetissä, niin mä voisin odottaa, että hinta nousee kyllä niin kuin reippaasti yli 450 kyllä sitten, kun siellä oikeat ihmiset pääsee sitä huutamaan. Mutta en ole kyllä nähnyt kyllä niin kuin pitkään aikaan mistään myynnistä. Mähän sain tämän Helsingin Splattensteinilta, niin kuin se joskus se antoi sen sitten mulle. Siis se antoi vaan, että niin kuin, hei, onko sulla tää? No ei oo. No, sä laitanko tulee? No kuule, pistä nyt. Kuule, ei sen väliä. Ja kiitos sinne niin kuin Helsinkiin niin kuin oikeasti sydämelliset kiitoksia, koska tää on ihan vitun loistava film. Ja loistava löytö. Loistava, erittäin loistava löytö. Mutta jos haluaa elokuvan nähdä, ja niin ei nyt saatu löytämään tätä VHS:ää mistään, niin ei ole syytä vaipua masennukseen, sillä se on helposti saatavissa kyllä digitaalisessa formaatissa Suomesta. Hands of Steel nimisenä DVD:nä, jonka on julkaissut Future Film, ja toisin kuin tässä VHS, tässähän on hyvä laajakangas kuva. En kyllä oikein ymmärrä tätä ikärajaa, pallo 18, siis onko tämä oikeasti vieläkin tarkistettu ja todettu niin kuin 18 ikärajalla meneväksi? Koska niin kuin, mun mielestä niin kuin, siis 12 olisi niin kuin ehdoton ikäraja tälle elokuvalle kyllä. Ja siis niin kuin, ei tässä edes ole niin kuin, ehkä lopussa on muutama ehkä tämmönen goreinen väkivaltakohtaus, mutta niin kuin muutenhan tämä naurettavan paljon tämä leffa keskittyy niin kuin tämän George Eastmanin ja Paco Gueruakin välisen kädenvääntö ja riita meininkiin, että niin kuin, ja siis kädenvääntö, niin kuin, kuvitelkaa elokuvaa The Terminator, jos siinä olisi niin kuin, tiedätkö, niin kuin keskivaiheella keskitetty niin kuin tosi paljon siihen, kun Arnold Schwarzenegger niin kuin menee, se olisi mennyt sinne niin vaikka sinne tänne baariin, sinne Dark Noiriin, vai mikä se on se Technoir baariin, niin kuvitelkaa, jos se filmi olisi pysähtynyt siinä vaiheessa, sanotaan vaikka vartiksi 20 minuutiksi siihen, että Arnold alkaa niin kuin haastaa jonkun ison äijän kanssa kädenvääntökisa. Se olisi niin kuin ollut jotenkin niin kuin tosi absurdia. Mutta tässä elokuvassa niin tapahtuu, koska tämä on Hands of Steel, ohjelmoidut lihakset. Ja mikäli teräväpiirtoversiota haluatte, niin sieltä löytyy 88 Filmsin hieno Italian collectionissa julkaistu Blu-ray-levy kyllä tästä kyseistä elokuvasta. Minullahan luonnollisesti on sekä suomalainen DVD että englantilainen Blu-ray-levy, koska tämä on niin hyvä elokuva. Tämän pitää olla useissa eri formaatissa, kaikissa kuviteltavissa muodossa löytyä kyllä. Vittu, toi satana valo saatana tuolta räiskyy tuohon sinne. Mutta siinä ne on ohjelmoidut lihakset. Ai saatana! Mutta muutenhan tää oli kyllä varsin surkea laatikko taas. Mutta niin kun täytyy toivoa, että niin kun seuraavalla kerralla meillä on sitten parempaa laatikkoa luvassa. Ehkä seuraavalla kerralla muutama muukin yllätys on tiedossa. Ei mitään, katsotaan sitten taas ensi viikolla ja siihen asti. Moro!